Nyt lähdemme kauas avaruuteen. Kun kuulet tämän äänen... Kun kuulet tuon äänen, sinun on aika kääntää lehteä. Ja nyt matkaa. Ja propsit lähtee, Kojo, Finessi, Heittiö, Ilmari, check it out. Terve miehe, ja tervetuloa mun ei terveeseen mieleen. Ellette tienneet, niin versenne menetel perkele pieleen. Jos luulette tunge sun perseeseen kieleen, mä en nuoleskele, spede ja en sano ja edelleen niele. Mä emme WCC piere, vaan äänitä nekin mun CDC. Jee, mun tekeleet etenee edelleen ilkeesti nää spedet, kun vetelee viimesi ää. Jos niiden rimeis mun nimeni ääninen ei tuu vetämään niit rimeje nää. Mä näytän, et miten näit biisei tehdään. Ne tekee sun skidista pilleri pää, mut enhän mä siltikään kiipeli jää. Kun syytät mua sanon, et miten niin mä näytän mun kiveksi, huudan ne timessit, lähdenkin ripesti lipetti nää. Jos sä teet ilkeet rappii, silloin on kyse sylkemises, mut jos siinä on kyse itse säälis rypemises, niin sit se pääkii, koska se on kauheettomaa, naurettavaa, paskaa ku Mr. Hanki. Hei lapset, mähän teen tätä vaan teit varten. Ja meillä päin räpätä niin, et me saadaan teillä päin teiltä päät räjähtää. Jos haluat kuulla tämän seikkailun uudestaan, voit kääntää kasetin. Sinun ei tarvitse kelata nauhaa takaisin.